päivää, hyvät katsojat, hyvät ystävät ja vihamiehet ja ketä teitä siellä on. Terveisiä työhuoneestani, jonka olen siivonnut yksinomaan tätä videota ajatellen. Tosin kamera on nyt paikalla, että et hirveästi näy, että miten siistiä täällä on. Mutta täällä on verrattoman siistiä verraten siihen, missä kunnossa tämä kämppä on ollut viimeiset 3-4 vuotta, kun olen näitä tänä syksynä ilmestyneitä isoja elämäkertateoksia kirjoittanut. Vaimoni, rakas vaimoni, totesi minulle tuossa muutama vuosi sitten, että silloin kun esikoisromaanini Pihkatappi esimerkiksi ilmestyi, niin olin semmoinen nuori rällä, joka puisteli takkia auki menemään. Silloin vähän loukkaannuin hänen sanoistaan ja kiistin jyrkästi niiden paikkansa pitävyyden, mutta täytyypi todeta, että kyllähän siinäkin asiassa oikeassa oli. Silloin kun olen viimeksi saanut kunnian olla Savonia-ehdokkaana, niin en välttämättä ole osannut tuoda kiitollisuuttani julki sillä tavalla kuin mitä silloin ajattelin. Nyt ehkä kykenen siihen paremmin ja voin vain todeta, että olen tästä kunniasta aivan äärimmäisen otettu ja kiitollinen ja onnellinen. Lisäksi olen onnellinen myös siitä, että näinä aikoina tämmöinen tarina kuin Einari puhuttelee ihmisiä ja saa lukijoissa vastakaikua. Ja toivottavasti nimenomaan näinä aikoina se antaa myös toivoa, koska ainakin itse sain keväällä, kun viimeistä versiota tein, niin hirveän paljon uskoa sitä, että ihmiset on nousseet notkosta ennenkin, oli korona tai ei. Semmoisia tarinoita ja voimantuojia, niin semmoisia me vaikeina aikoina tarvitsemme. Eli kiitos Einarille, että jaksoit ja annat omalla esimerkilläsi voimia myös meille jälkipolville. Itselleni se on antanut paitsi voimaa, niin myös uskoa ja luottoa siihen, että uskallan jatkossa kirjoittaa rohkeammin sitä elämänpiiristä, jonka parhaiten tunnen, ja niistä ihmisistä, jotka parhaiten tunnen, eli meistä savolaisista, niin kuin viktiota ajatellen. Einarihan on elämäkerta, mutta itse pidän sitä romaanina. Se on romaani, joka on totta. Ja rehellisesti sanoen, niin olen hyvin tyytyväinen, että sen lähestymistavan tälle kirjalle sitten lopulta löysin hakattua päätäni aikani seinään. Onnea kaikille kanssakilpailijoille. On hienoa, että Suomessa tämä kirjallisuus voi hyvin. Pitäkäämme se voimissamme myös jatkossa. Ja näinpä, hyvät ystävät, lukekaa kirjoja, koska lukeminen kannattaa aina.